Morjesta kaikki. Siellä on yllättävän paljon katsojia nyt viime aikoina ja sori, ei ole paljon tullut videoita, kun varmaan ehkä äänestä kuulette, niin tämmöistä pientä flunssaa on, niin en ole sen takia kuvaillut isommin, mutta iso kiitos. Tämä on siis ihan niin kuin yllättävää. Mulla on tullut noin paljon lisää tilaajia ja siis ihan huikeat katsojamäärät. Mutta mitä tässä kuuluu, niin no tätä pientä tämmöistä flunssaa lukuun ottamatta ihan hyvää. Tuossa tehtiin kaverin kanssa kalastusreissu. Viikonloppuna käytiin Lempäälässä vähän kalastamassa ja muuten meni ihan hyvin, mutta mulla hajosi virveli. Sen siitä saa kunnostaa halpisvirveliä. Ajattelin luottaa kotimaiseen, mutta ei sitten ihan toiminutkaan. Niin jos mä nyt oikein ymmärsin, mulla on tuossa synttärit tulossa perjantaina ja olisi kai tarkoitus lähteä kalastaa ja vähän kai venetsialaisia viettää, niin mulla on kai tiedossa se, että mä saan kai kaveri on järkännyt jonkun jutun, että mä kanssa saan virvelin synttärilahjaksi, niin iso kiitos hänelle siitä. Ja äsken tulin tosiaan töistä. Ajattelin, jos ruvetaan vähän pelailemaan ja syödä jotain, pitää kuitenkin siivota, niin ei tule tänään mitään sen kummempaa videoa. Tämmönen ihan maanantai-vlogi tässä, mutta muistakaa katsoa mun videoita, muistakaa tilata 100 tilaajan spesiaalia saa laittaa. Ja jos haluatte lisää kalastusvideoita, kalastusaiheisia videoita esimerkiksi, niin laittakaa kommenttia. Niitä on kyllä tulossa. Pakin esittelyn kun tein, niin en olisi uskonut, että siihen noin paljon tulee näyttökertoja. Iso kiitos siitä. Mutta täytyy sanoa, että vieheitä on vähän mennyt sen jälkeen lisää pohjaa, kun mä sen viimeksi tein. Että nyt olisi pakissa tilaa. Mulla ei tällä hetkellä rahaa, että mä saan vasta ensi viikolla. Mikäli sitten en saa jostain synttärirahaa, niin se on eri asia. Niin muuta tein niin sanotun varavirvelin kanssa käydä hommaamassa. Vapaahan mulla on jo valmiina. Tai sitten nostan töistä semmoisen jonkun Daivan valmiin setin ja hommaa sitten sen niin sanotusti kakkosvirveliksi, koska aina on hyvä olla varalla yksi. Sitten pitäisi käydä vähän vaatekauppia, jos tuommoisia retkiä varten vähän enemmän, niin päivittämässä pitäisi ostaa vähän paremmat kengät ja vähän paremmat housut reissua varten, niin olisi ihan jees sitten, että niin kun syksykin tulee tuossa pikkuhiljaa. Mutta mites teidän viikkoon tai päivään? Jos haluatte kertoa, niin kertokaa kommenteissa. Ja tosiaan videoehdotuksia saa ehdottaa. Ja 100 tilaajan spesiaali. Voitte ehdottaa mitä laitetaan. Mitä laitetaan, niin kuin mä muistan, eikö se oli joku putoushahmo. Ja tosiaan, jos haluatte kalastusvideoita, niin vaikuttakaa siihenkin tuolla kommenteissa. Jos mä oon viikonloppuna kotona, että jos tää menee pahemmaksi tai muuten tulee jotain, niin sit varmaan tulee kyllä jotain synttärispesiaalia tai jotain tämmöistä. Voi tehdä vaikka joku synttäriliven tai jotain tämmöistä, mutta jos en oo kotona, niin sitten ei tule videoita. Että mä teen tässä sitten tämmöisiä vlogeja esimerkiksi sitten viikolla sen näkee tässä varmaan 2-3 päivän kuluessa, mikä on tilanne, että kaverista ei kuulunut lauantain jälkeen mitään niin vähän sinänsä ihmetyttää, että kun puhuu, että mut tultaisiin hakemaan, mutta se on perjantaina vähän vaikeaa lähteä töiden jälkeen sitten yhtään mihinkään varautumaan, jos ei rupea kuulumaan. Niin sitten mä oon ihan vietän synttärit kotosalla ja käyn lauantaina, riippuen siitä, jos porukat on kotona, niin mä käyn sitten siellä synttärikahveella, niin mutta ei tässä mitään sen kummempaa. Mä pidän tämän videon tälleen lyhyenä, jotta mun ääni vähän kestää. Nyt mä saan tän äänen kuntoon, niin rupeaa tulemaan pitempiä videoita. Mutta halusin kiittää teitä. Tosi paljon on tullut katsojakertoja, tilaajia lisää. Iso kiitos siitä. Saataisiko me se 100 tilaajaa täyteen, niin olisiko vaikka joku kalastusaiheinen video, Blasterbox Opening tai joku tämmönen, tai ylipäätänsä jotain, mitä tulee mieleen, niin kommentteihin. Ja nyt se olisi. Moi!